Moikka vaan, se olisi hyvää maanantai-iltaa. Mä oon koko päivän miettinyt, että mikähän viikonpäivä tänään oikein mahtaa olla, kun on tuntunut siltä, että tänään olisi vaikka tiistai, mutta kyllä se vissiin vielä hetken aika maanantai-päivä on. Kyllä, pitkästä aikaa tehdään vlogkausvideota. Ne onkin tähän asti ollut viime aikoina nyt vaan semmosia kaikkein muuhun aiheeseen liittyviä, että ei ole tullut mitään tämmöistä varsinaista höpöttelyvideota tehtyäkään, mutta tehdään nyt sellainen sitten, kun tässä oikein mitään muutakaan juuri keksi. Ei ole tapahtunut mitään niin äärettömän jännittävää, että olisi pitänyt kuvata, ja koska silloin kun toisaalta tapahtuu, niin ei ole kamera ollut sitten mukana. Kyllä, tänään on ilmeisestikin 7. päivä tammikuuta, ollaan päässyt siis vuoteen 2013 ja vuoden alun kunniaksi olisi tietysti pitänyt tehdä hyviä päätöksiä silloin uutena vuonna, että tänä vuonna minä aion tehdä sitä, tätä ja tota, mutta ei tullut tehtyä mitään uuden vuoden lupauksia, että oikeastaan mennään nyt sillä, mitä sitten sattuu vastaan tulevaan. Täytyy nyt tänä vuonna yrittää ihan oikeasti parantaa kuntoa ja semmoista, että ehkä se parhaimmiten siinä ilmenee, että kun et saa enää kengännauhoja kiinni silleen, että et hengästy siinäkin kohtaa ja sitten siinä, että et välttämättä mahdu auton ratin ja penkin väliin. Saabissa muuten yllättävästi kyllä mahtuu, mutta Almerassa ei ole mitään mahdollisuutta. Et siinä on niin pieni tila, että kun kiskoo penkin eteen, niin että jalat ulottuu, niin sitten ei maha mahdu väliin. Mutta Saabi on yllättävän tilava sitten toisaalta, että siinä kyllä vielä mahtuu toistaiseksi oleskelemaan. Mutta se ei kyllä periaatteessa ole mikään hyvä tämmöinen tekosyy, eli asialle pitäisi ruveta tekemään jotakin. Ja nyt toisaalta on jo mennyt sitten viikko tätä vuotta, viikko tuommoista hyvää työaikaa hukkaan, että pitäisiköhän kohta aloittaa sitten taas kerran jälleen. Monta kertaa on tullutkin aloitettua ja lopetettua kahden päivän jälkeen, mutta josko nyt olisi sitten hyvä syy oikeasti tehdä tuolle jutulle jotakin. Pitäisi päästä hyvään kuntoon. Eli jos tehdään tämmöinen jälkikäteinen uuden vuoden lupaus nyt sitten tässä vaiheessa, että tänä vuonna minä aion päästä hyvään kuntoon ja toteuttaa hyviä suunnitelmia. Mitäs muuta? No, tänään oli inttipäivä ensimmäinen aika monella, että 13 000 alokasta ilmeisestikin meni inttiiseen tuossa noin ja lähipiiristä meni itse asiassa 3 kappaletta sinne ja yksi näistä 3 oli muun muassa Mersu-ukko, eli Mersu-ukko on poissa kuvioista nyt sitten seuraavan vuoden ajan ja me sitten millään ei päästä soittelemaan hänelle päivällä ja muutenkin, jos tulee jotakin ongelmia, niin ei pääse kysymään silloin, kun tekisi mieli kysyä, eli se on vähän tylsää, koska tähän asti on nyt tottunut vuoden verran sillä, että aina kun tulee asia, niin voi soittaa melkein mihin aikaan vuorokaudessa tahansa, mutta nyt sitten ei tosiaankaan voi, että ainakin alkuvaiheessa niin ei edes iltasi vissiin oikein voi sitten mitään yhteyksiä ottaa. Sen mä tiedän, että hän oli päässyt onnellisesti perille sinne, mutta mitään muuta minä en sitten tiedäkään. Näistä 2 muusta mä en tiedä yhtään mitään. Että ei ole kuulunut yhtään minkäänlaista viestiä, että onko he päässyt edes perille sitten tuonne omiin palveluspaikkoihinsa. Täytyy sanoa, että kun miettii tuota armeijaa silleen, että jos silloin kun itse oli nuori, olisi ollut mahdollisuus mennä inttiin, se tuli vähän sen jälkeen, kun oli joku, mitähän se olisi oltu, 18 tai 20, niin silloin se vissiin tuli, mutta jos silloin olisi ollut sitten mahdollisuutta mennä, niin enpä usko, että olisin ikinä kuitenkaan ollut valmis sinne menemään, koska en ole mitään tämmöistä armeijatyyppiä välttämättä, että olisin ehkä liian hidas toimimaan näissä käskytilanteissa ja näin, että siitä voisi tulla ehkä enemmänkin ongelmia ja olisin saattanut keskeyttää tämän palveluksen aika nopeasti. Mutta jos olisin johonkin mennyt, niin ehkä minä sitten olisin valinnut juuri tämmöisen kuin viestin tai suojelukoulutuksen, koska ne olisi saattanut olla semmoisia, että mitkä olisi voinut kiinnostaa. Mutta ei sitten, koska silloin ei sitä mahdollisuutta ollut ja
nyt on liian vanha, niin ei sitten ajatella koko asiaa ollenkaan. Että mietitään vaan nyt niitä, jotka sinne sitten menivät tänään, että miten heillä mahtaa siellä mennä. Toivotaan, että ihan hyvin. Oletetaan näin ainakin. Sitten, jos tämä oli semmoinen negatiivinen puoli, ettei tiettyjä henkilöitä näe tai kuule niistä mitään pitkään aikaan, niin tänään oli sitten toinen hyvä puoli, tai siis tämä hyvä puoli tälle päivälle oli se, että Suomi-popilla palasi aamulypsy taas ohjelmistoon. Munkin piti aamulla herätä 6:00, että mä olisin sitä kuunnellut sitä ohjelmaa, mutta tiedättehän, kun meikälän on hyvin tämmöinen aamulla pitkään nukkuva tyyppi, niin mä heräsin sitten vähän ennen 7:00 kellon pakottamana ja en mä kuunnellut silloin yhtään pätkääkään sit siitä ohjelmasta missään vaiheessa, vaikka se 10:00 asti olisi kestänytkin. Eli olisin kyllä kerinnyt. Mä oon nyt kuunnellut sitten muutaman podcastin tosta, kun oon laittanut tuonne nettiin niitä, niin täytyy todeta, että olisi kyllä kannattanut olla kuuluvilla siellä. Vaikka mitä mä sitten jälkikäteen seurasin, niin niillä oli nettisivut ollut aika tukossa, kun siellä oli ollut niin paljon kuuntelijoita samaan aikaan liikkeellä, että nettiradio oli pikkusen jumissa ollut, mutta muuten, jos sinne olisi sattunut pääsee väliin, niin olisihan se kiva ollut kuunnella se ihan sillai ensimmäinen lähetys vuoteen, niin ihan livenä sitten, eikä mitään podcasteina, kun siinäkin tuli vaan, tai tuossa on vaan niin kuin muutama sieltä täältä, ettei siinä edes ole siitä ohjelmasta kuin pikkumakupaloja. Mutta täytyy sanoa, että Jaajolinnonmaa on kyllä yksi noista parhaista henkilöistä, mitkä on näitä radiojuontajia, että onhan se valittukin vuoden radiojuontajaksi niin monta kertaa ja muutenkin, että se on niin luonteva. Ja vaikka tämmöiset kaupalliset radioasemat on aika tiukkaa siitä, että mitä siellä saa puhua, niin kuitenkin näiden tässä aamulypsyssä, niin se on yksi vapaammista, mitä noita on, että ne puhuu kyllä aika pitkälti asioista niiden oikeilla nimillä, eikä ne hienostele ja kainostele. Ja se varmaan se suosio perustuukin just tasan siihen asiaan, että se ei ole ihan tasan käsikirjoituksen mukaan. Kyllä sekin varmaan jonkunlainen semmoinen pohja on, mutta ja sitten tietysti tämä, että mitä siellä soitetaan musiikkia ja mitä uutisia tulee ja sillä lailla, mutta niin kuin, että jutut on vapaita ja kun sinne saa ihmiset soitella, niin se ohjelma muokkautuu itsekseen siinä, eikä se ole semmoinen näytelmä, mikä on kirjoitettu valmiiksi, niin kuin noissa monissa jutuissa on. Eli pelkkää bonusta ja plussaa siitä sille kanavalle, kun otti Jaajon ja kumppanit takaisin sinne. Vaikka yleisöhän niitä sinne pyysikin ja se aamulypsy, mikä siinä oli, tai se ei ollut aamulypsy nimeltään, vaan se oli mikähän aamuohjelma se nyt sitten mahtoi ollakaan, niin muutaman kerran kuunnellen niin en tykännyt sitten pätkääkäs siitä edellisestä, mikä tässä vuoden verran oli toiminnassa. Kuten huomaamme, meillä menee taas pikkusen ääni tässä, kun puhutaan vähän pitempään, mutta annettakoon se anteeksi, ei kai se nyt sitten mitään haittaa. Se vaan, että tämmöisiä talven riemuja, kun on flunssa-aikaa liikkeellä, kaiken näköistä räkätautia sitten, niin se vähän verottaa ääntä sitten ihmisiltä. Sitten, kuten olette huomannut, niin otin tämän uuden kameran käyttöön, tämän Canonin HD-kameran, ja täytyy sanoa, että se on kyllä kumma, että miksi siinä joissakin videoissa niin se ääni on sen verran huono, että ei meinaa oikein niin kuin kuulla hyvin yhtään mitään. Täytyy nyt katsoa, millainen tästä tulee, että täytyykö tähän oikeasti puhua sitten näin läheltä. Kun sitten taas, jos pistää sitä suuremmalle, niin sitten se ottaa semmoisia ääniä, mitkä tapahtuu tosi kaukana. Ja se menee ihan sekaseksi, suttuseksi koko systeemi. Eli ei oikein voi mennä tekemään sitäkään, että se on parempi olla tällä automaattisella vaan. Mutta sitten se tosiaan verottaa sitä, että ei se kuulu tälleenkään kauhean hyvin välttämättä. Kuten tuli todistettua siinä Iltasadussa, mikä oli viime perjantaina, että se kuului tosi huonosti. Ehkä ne Iltasadut täytyisi tehdä jotenkin muulla tavalla kuin tällaisella. Ehkä ne pitäisi nauhoittaa sitten valmiiksi. Toki siinä ei minun jumalaista naamaani sitten näy, kun jos sen nauhoittaa, nauhoittaa valmiiksi, mutta haittaako se sitten mitään, kai se teksti siinä tärkeämpi on kuin se, että naama näkyy. Koska täytyy sanoa, että on ollut negatiivista palautetta ja positiivista palautetta, että monet on ollut positiivisia, kiitos siitä.
että on paljon suvaitsevia hahmoja, joillekaan joku ulkonäköseikka ei ole mitenkään oleellisen tärkeä. Ja näin vaan se, että minkälainen se ihminen periaatteessa käytännössä itsekseen on. Ja sitten on taas näitä ihmisiä, joillekaan merkitsee vaan se ulkonäkö. Ja ne ei ota huomioon sitä, että se ei välttämättä ole se ratkaiseva tekijä, että vaikka sä olisit kuinka sysiruma, niin voisi se sysirumakin olla semmoinen ihan ok ihminen. Ja välttämättä sitten taas, jos sä oot jumalaisen kaunis, niin sä et välttämättä silloin taas ole sitten niin kuin ehkä sitten niin tämmöinen empaattinen tai sympaattinen tai jotakin, että jos, koska on paljon semmoisia ihmisiä, että ne on hyvän näköisiä, mutta ne on hirveän täynnä itseänsä. Mä en tietenkään väitä, että, tai voisin väittää itse rakkaasti, että välitän ihmisistä muistakin kuin vain itsestäni, mutta enpä tiedä, pitääkö se sitten paikkaansa. Toivottavasti pitää, ettei se, etten olisi mikään kauhean itserakas kuitenkaan. Mutta tosiaan, että on tullut kommenttia laidasta laitaan ja täytyisi osata ottaa kaikki kommentit vastaan ihan oikein, ettei välittäisi niistä negatiivisista ja olisi tyytyväinen niistä positiivisista ja kiitollinen siitä, että jotkut huomaa muutakin kuin sen vaan, että miltä joku näyttää. Mutta sellaista se on. Se, että kommentit laahaa aika hemmetisti jäljessä, niin se on vaan sitä, että mä oon aika laiska ollut kirjoittaa mitään vastakommentteja. Mähän oon tehnyt sen suuren päätöksen, että mä kommentoin kaikkeen suurin piirtein, mitä sieltä tulee. Yritän ainakin kovasti, mutta nytkin taas on monta viikkoa jäljessä. Ja on vastattu jotain välistä. Täytyisi joku päivä ottaa se asiakseen ja vastata kaikkiin mahdollisiin, mitä siellä on. Ja silleen se olisi aika kohteliasta nimittäin kuitenkin. Kun kerran on saanut kommentteja, on ne sitten hyviä tai huonoja kommentteja. Tai no, ei huonoja kommentteja olekaan, mutta negatiivisia kommentteja. Eihän negatiivinenkään huono kommentti ole, se on jonkun ihmisen mielipide ja se pitää ottaa huomioon, koska kaikilla ihmisillä on oikeus mielipiteeseen, kun on tämä sananvapaus kerran olemassa. Mutta, olisikohan tässä V-lokkausta asiasta ja asian vierestä nyt tällä kertaa ihan tarpeeksi pitkästä aikaa, koska toisaalta niin kovin pitkiä videoita ei kuitenkaan kukaan jaksa katella eikä kuunnella, niin ehkä on parempi päättää tämä tähän kohtaan ja tehdä sitten myöhemmin jotain muuta, vaikka uusi V-lokkaus tai jotain muuta tämmöistä. Tai sitten katsotaan huomenna se, että mitä tuli ostettua kirpputorilta, kun tuli eilen käytyä siellä, eikä tullut siitäkään tehtyä vielä videota, niin tehdään semmoinen sitten vaikka huomenissa. Ja se on tosiaan huomenissa, eli tiistaina, koska nyt on vielä maanantain puoli, kun tätä tehdään nyt tässä näin. Mutta joo, tosissaan, koska liian pitkiä ei voi tehdä, niin sanotaan tältä kertaa, että hyvää yötä kaikille ja palataan asiaan taas jälleen huomenissa.